hyvän muruset. Me menet takaisin pelaamaan. Mä vittu sieltä! Lähetään. Mä tuun konttiin. Pois, pois! Vittu. Oi! Mä oon seissyt tänään liian paljon. Mene nyt, kun mun pitää päästä pelaamaan. Minunkin pitää päästä pelaamaan. Saatana. Mä tuun laittaa ove kiinni. Me vittu siitä nytte. Tai me... Lähetään nopeesti tosta noin. Mene nyt hiiteen! No... Suuttuuko peli riippuvainen? Suuttuuko? Aiii! Ahahaha! Ovi jäi!